St. John and Lost Lake Camp. Come back. St. John ja Raatikainen ja terve vaan. Mike, good. Look, Boozer and I, we just had a run in Rippers. They... Whoa, what happened to the lights? Damn it, you boys crossed the Iron Bridge. Dick, I told you. Just listen. No, Mike, they were here in Rogue Camp. Rogue Camp? There were Rippers in Rogue Camp? You sure it was Rippers? Jesus, Mike, yeah. They're kind of hard to miss, you know, with the scars and acting crazy, killing anything that moves. All right, just calm down. We got a parlay with Carlos. This gives us heading over to Iron Butte tomorrow. We'll find out what the hell's going on and then we'll... You're sending Schizo to parlay with Carlos. Jesus, Mike. Don't tell me how to run my camp, Deke. Like I said, my treaty is gonna hold. Lost Lake out. Miss tuossa se oli se zombi, että missä se muri? Right. You're gonna get everyone killed. No, nyt ei meinaa peli pysyä kyllä. Näytö ohjaa mukana meikän. Villissä ajo. Tyylissä. Heading up to Marion Forks. Marion Forks? What the hell for? Because I decided... Hell, it's like you said, I've wandered long enough. It's time to say goodbye. You heading to the church? I don't know. Yeah, maybe. Jesus, Deke. It's the last time, Boozer, I swear. Deacon out. Palautetaan tää nyt ensin, ennen kuin lähdetään mihinkään kirkolle. Pienelle tai isolle, hehe, noni. Hey, Ricky, here's Harp's bandana. What a mess. Yep, that's what I said. Thanks, Deke. I'll let Dan's people know. No beginning and no end. Deacon St. John, how've you been? Kevyt parinkilsen matkata. Okay, okay. $60 kerkesi ajaa bensaa tuossa välissä, kun ajettiin bensikseltä tähän. Morjens! Hey, you seen Ricky? You tell her so I get to work. Joo, itsehän en pysty Rickille kertomaan, joka istui tuossa ihan vieressä. No niin, let's fucking go then. Vähän pikkusen riskille, mitä hän juo paljon panoksia, mutta voisi olettaa, että kyllä, niin onhan noin. Tossa oli noita muuten matkalla nyt. Et meillä on boostiakin sen verran, että... No terve mikä matka. Pitäisikö käydä kuule ihan tuossa? Sehän on melkein niinku matkan vara. Fucking wolves. Aika hyvään keliin lykkäs. Se on, se on tuolla niinku ihan... Ai hitto, se olisi neuvonut mut tosta. Mennään tästä. Once again, Cope, you don't know shit! A Nero beacon. Wonder what they were doing up here. On niinku heti tässä. Microcore. Let's see. Field note 1960. We've administered 1000 milligrams of ketamine to the female subject and are beginning to stamina. What the hell was that sound? Did it come out of that thing? Yes. The
answer your second question. Chemistry. The thing is Homo sapiens mutans. Female. Tag specimen F37. And we're still in the process of finding out, to answer your first. Never heard anything like it. Would you step back, please? Thank you. The subject's temporomandibular joint is distended an additional 100 millimeters. Ei mitään sen kummempaa siellä. Kokeillaan matkalta myös toi. Sounds good. Näkevät tankin. Siellä meni hommat aivan niin kuin elokuvissa taas nauhalla. Hieno juttu. Olemme tänään tehokkaalla tuulella. Nyt otetaan vielä tuo toinenkin Nero checkpointti tuosta. Tai herkut sieltä ainakin. Voisin veikata, että siellä on... Oh, hetkinen, se on, onhan me sillä käynyt. Se on muistaakseni se paikka, mihin pitää hypätä pätkällä, mutta meillä ei ole ollut vielä oikein tarpeeksi forcea sellaisen. Olisi kiva kokeilla nopeasti, minkälaisella prätkällä aloitettiin tää homma, että kuinka erilaisille tää tuntuu. Tää rupeaa tuntumaan aika jees. Oho. There's people in distress right here. Ja sitten sinä lähet siltä nyt helvetin kyytiin vielä nopeampaa Vex. Hold on, I'm coming. Hey, it's not safe out here. Onpas hän surullisen näköinen. I know where there's a camp. Camp? Where? Show me, I'll go. Ivory Mike's. Head to Lost Lake, ask for Ricky Patel. Donaa tulee yhdessä tämmöstä, nice. I was done for. Tämmöisestä. Oh, shit. Ihmispoloisesta. Thank you so much. Oh man. Tell him it was Saint John, Deacon. They know who I am. Now just keep running. Stay off the roads. Stay off the roads, man. Pyörä vielä käynnistyi, vaikka oltiin jo liikenteessä. Yeah, Mike. This is Deke. I heard you tracked down Hart. I was hoping you'd bring him in for trial. Okay, nyt tulee. Well. Sorry, the ultimate showdown. Let's say the swarmers had other ideas about that. Oh shit. Ricky didn't tell me that. Harp wasn't the guy that I had never turned your back to, but he didn't deserve to go out like that. Minkälaista laumaa työntä? But then I guess Dan Lane didn't deserve to get shot in the back either. Ha! Like that. Shit. Moment of truth. Number 66. Shit. Ei, se olisi mennyt sinne, mutta törmäsin tuohon fucking kiveen.
Kohta seuraa Moment of Truth 67. Niinkö se nyt jäi? Jee. No momentos pitää laittaa tosta ihan kuule. Ihan nopeesti kuule tollanen vaan viesti. Sorry about that. Niin kun olimme tulemassa asiaan. Moment of Truth 67. Let's go. Come on. No. Kuka, mikä, missä? Mikäs poikia noin suutututtaa? Ehkä me ei tarvii näitä tällä käyttää. Oh, aika hyvin. Hirmu kova ääni tässä. Some scrap, excellent. Some Ipcatec. Another micro and ejector. Nero had all the good shit. Ehkä stamina. Ow. Feeling stronger already. Hey, you see the roster for next week? Ooh, yeah, okay. What about it? Yeah, they got our team scheduled for pickups at Dead Coyote. Oh, shit. Really? Yeah. I missed that. It's not on our route. I don't know, man. I checked with the CEO. That's what's on the books. Damn it. It's not part of my route. Yeah, no kidding. Me neither. Whatever. I move you guys around all the time. I've got a specific set of stops I have to make. I've got time-sensitive tests I'm doing. Traps that have to be checked. Hey, tell it to the CEO. I don't make the schedule, and all right. I don't pick the rotations. Yeah, but I do. Tulipa tyydyttävä olo tosta, että sä oot lopultakin tuon fucking hyppytein. Vaikka tänne. Kyllä kääntyy sähäkästä. Mä olen aika nokkela tapausta. Pitäisikö mennä ton sillan alipi? We are changing biomes again. Tämä taisi olla ihan ensimmäinen checkpointti, mikä otettiin. Aika helpolla on tullut kahdet viimeiset boostit kyllä. Perse. Oh, wow, wow, wow. Excellent. Sitten tänne vähiten mieleiseen aavikkomaista. Oh, vaihtelu virkistä. Tän lopun viimein niin hirveen montaa minuuttia ota tää siirtyminen teilästä tänne. Tässäkin kuitenkin tehty jo pari tämmöistä checkpointtia matkalle ja varttiakaan vielä meni. Olen myös tyytyväinen reittivalinnoistani tänään. Oh!
Oho! Whoa! Hitto, tuossa olisi ollut tämmöinen Survivor-mies ja Horde on takana ja aika hyvään kohtaan hyppäsin. Nice. What the fuck? Hitto, siinä olisi tullut tonni XP:tä, jos olisi... En olisi kyllä uskaltanut pysähtyä sen Horden takia. Mitä täällä tapahtuu? Who the fuck are you guys? Vaikka että ei oo hyviä tyyppejä nämä. Mihin se lähti? Mihin se meni tuo tyyppi? Hello. Okei, mihinkähän se osui? Jos sä voit ampua sitä läpi, niin voinko mäkin? Jumalauta, mikä jätkä! Oikeesti ampuu mut sitä läpi. Ei vetele tommonen homma, kyllä. Tää tapahtui loppukomalta panoksitusta. Ei se vaan, teki tällaisen asian. On todella näyttäviä paikoitellen kyllä nämä välivideot. You've each prepared your own vow? Well, traditionally... Jo diikkeri, että välillä se lippis pois päästä. Come on. I'll go first. Deacon, I'm so sorry that no one came. I guess we really pissed off everyone on both sides. I mean, not everyone. Of course. But I want you to know that that's how much you mean to me. That I would give up anything for you. Anything. This ring is a symbol of my love, and it is precious. It has no beginning and no end. I love you. Well, shit. Shit, more of them. Oho! Oho, ei tainnut paljon auttaa. How about that? How do you like them apples? And how about this? Oh, mihinkö mä heitin? Mä heitin granaatin. Nyt annetaan nimittäin. Nyt pistetään. Liikaa resursseja käyttänyt. Oh shit, man! Wow, että kuolin nopeasti. Terve! Ei muuta kuin... Kivahan näitä on heitellä. Siinä. Ja kestää muuten osumaa tuo.
Tämähän siitä kuulla naattiella. Joko se kuoli? Vähän näytti sen... Sen näköisesti kaatuisi. Ai sinä vieläkin ammut mua oveen läpi, mutta tuo tuli ei suus. No voi persus sen. Kyllä, he did. He did, annapas mulle se. Tuo se kuoli sinne. Pörskelis. Olipa mukava viskoa vähän räjähtää. This ring is my promise that I'm always gonna love you. And I ain't ever gonna leave you. But you may kiss the bride. Oh, wait a second. Here, you can have this one back. But only if you promise to ride me as much as you ride your bike. Well, I now pronounce you man and, well, wife. Kyllä. No okei, morjesta. Ai, että slow clapit vielä siihen loppuun. Get a room! Nyt se roihahtaa, koko paska tulee. Ei roihahtanut niistä kuuesta molotumista, mitä minä just tein edes. Man, you there? Yeah, Deke, what's up? New beginning, no beginning and no end. I remember. Remember that little church, the one Sarah and I got married in? Well, I found a couple of assholes trashing the place. Wish I'd been there. I'd help you kill them all. Messing with Sarah's church. Shit. Yeah. Just checking in. Deacon out. Oh, saanko tankata raos? Enkö saa? Mitä tapahtuu jos... Oh shit! Perskeles. Heitähän tulikin nyt yhtäkkiä. Tosi monta. Addy, you there? Lost Lake Infirmary, can you read me? Deacon, I'm here. Addy, good. Good luck. Are you gonna be around for a while? I need to see you. Ei jumalauta! Mistä? Miksi aina? Perkele. Tule tänne, et varmaan lähde mihinkään. Onko muistanut koskaan kertoa, miten paljon tykkään susista? Kolme. Keskellä tätä kylää. Ricky, yeah, I'll bet you got a job for me. Okay, I'll stop by. Deacon out. En ole nyt Ricky tulossa. Better to light one candle. Eli siisti. Ajomatka tulossa taas. Wow. Tärkeetä. No, olihan tää symbolisesti
Tiikerille tärkeä juttu käydä duunaamassa. Paikka oli täällä, joten tänne oli tultu. Ei siinä mitään. Ei mitään. Tanssi täynnä ja... Mikä infestation zone? On ollut vauhtia ja vaarallisia tilanteita tässä osassa. I love it. Oho, se oli muuten sniper ambush. Oli sniper ambush, yes I saw that. Ei oo totta, sehän näkyy tulla aikoja sitten jo. Tuolla. Missä? Tuu miten siististi tossa suoraan. Se ampuu vielä kerran, niin se on henki pois. Missä se istuu? Tuolla. Tämä sanotaan näin, että en oikeasti nähnyt sitä, mutta oletin, että se jos sijoittuu se kasvuu, siinä se on tuolla perä. Masentaa näitä. Oho! Hitto, mulla on muuten tämä ase. Kato, kun osuu hyvin. Hirkele, en mä muistanut tätäkään vaihtaa. Onneksi meillä on edes vähän skräppiä vissiin. Saitahan tosta uudet tilaa. Sopivasti. Kätevä olisi ollut, jos olisi ollut inventori jo tyhjänä. Olisi kovin kauheasti tarvinnut lähteä ehti. Tosta paikasta jää kyllä muistut. Ensimmäinen mesta, missä kohdattiin. Horde. Oho. Sopiiko, että ajelin vähän offroadia? Tämäkin mestan muistan. Tämmönen leirimatka. Ei jotenkin, ei hotsi. Oh. Mentiin vissiin tällaista reittiä sitten. Eihän siin. Se olisi ihan tässä. Erskelis. Ja sniperi. Ja sniperi. Hyvin näkyy. Tuolla asti. En jumalauta lähde kyllä tuo. Kunhan annat minun nyt lähteä tällä prätkällä tästä pois. Toivottavasti se prätkä meni sinne. Oho! Mitä sun tapahtunut? Terve vaan. Mä näköjään täällä. Älähän mitään. Hiilaamme. Jonka jälkeen poistumme vähin äänin paikalle. Laitetaan tuo nyt kuitenkin tuosta peksi. Kuten näette, olen hyvin valmistautunut tähän, että webcam on päällä. Fuck off from here. Et siltä pitäis mennä niinkin.
Voi persus sentä, missä mitään? Anna olla viimeinen kerta, kun minä lähden. Mitä? Vapaavalintaisia reittejä menemään täällä. No mikä sokkelo täällä on, eikä täältä pääse mistään pois. Kun kepsikin jo hävisi, kun se totesi, että toivotonta. Aivan toivotonta. Kantavalla teemalla jatketaan. Sekoilulta ei voida välttää. Muistan kyllä tämän paikan, tämän tämmöstä... Memorileiniä pitkin mennä. Ei helvetti. Eikä se anna mun edes ajaa. Mulla loppuu bensa tänne keskelle skutsia. Olisiko tässä ratkaisu meidän ongelma? Jesus fucking... Mikä juttu? Oliko siinä koko ajan semmonen? Ihan impun verran ihmettelin kyllä tuota, että miksi tuossa tuo äijä on itsestään täällä. Ja missä ne muut on? Where the fuck is everybody? Pyörä on kuitenkin paskana. Se äijä oli itsestään virittänyt mulle tommosen niinkin. Mitä täällä tapahtuu? Can fix this. That's it. Peppikamerat on päällä ja susia tulee. Sanoin kyllä, että X-edistymisen jälkeen tässä pelissä niin susien määrä riplaantuu. Ja niiden käytös. Noni. Oliko tuo vihollinen vai omaa? Mitä? Mitä tapahtuu? Koko ajan. Onko ne sudeet vielä mun perässä? Mä ajoin just yhden tommosen... Mut ois sille haulikolle käyttää. Oho! Älä nyt kuole sinne. Joko nyt? Let me get you out of there. You're gonna die out here. I know of a camp where it's safe. No, no, where? I'll go. Head to Lost Lake. Ask for Ricky Patel. She'll take you in. Oh my god. Thank you so much. I'm gonna die in there. Yeah, let them know we're in St. John. I just keep running, stay off the road. Uhuh, pitää touhua. Nyt on tapahtunut puolessa tunnissa kyllä paljon asioita.
Mitä hittoa siellä nyt tapaa? Pikkusen jotenkin alkaa nyt asiat eskaloitumaan tässä. Tai sitten tässä on vaan joku... Jotenkin tuli myös déjà vu tämä osa alusta. Jotenkin nyt sattuu ja tapahtuu vaan niinku... säkäästä johtuen tosi paljon lyhyessä ajassa. Tai sitten se oikeesti alkaa olla niinku lopun alkua tässä hommassa. Loppuko bensa? Tuhuhuh! No terve! Mitä jää? Ihan mukava nähdä teitäkin. Laitetaan okay, vähän tosta. Okay. Sure. All right. Should have new shit later. Stop by. Terve, terve, terve. Miksi? Okei. Okay. You got what you need? Yeah, everything I could think of. Let's go. Well, you sound pretty excited. It's the candle, Pete. What? The old saying, it's better to light one candle than curse the darkness. Nah, see this. Problem with that. And what's that, Deke? Lights attract all kinds of nasty bugs, and they make it way easier for him to find you. Hey, we're here! Shit! Swarmers. I was hoping it was gonna be clear. Nah, why would we have that kind of luck? Nimenomaan. Oho! Laitetaan nyt ihan toi. Okay, I think that's all of them. Crap. Annas mulle pateja kuule suoraan, niin on niistäkin jotain hyötyä. Sieltä pikkusen. Meillä on tämmönen. Muistetaan, että meillä on oikeasti tämmönen. Okei. Okay. Se oli bastit, okay. Niin just. To fix this thing, I gotta climb up there. Have you done sitä katolta hyökätäisinkin. Nope, but there is a first time for everything, right? Right. Okay, come on, boost me up. Alright, ready? Uh-huh. Fucker, ne oikeesti hyökkäisinkin. One, two, three! Mun pitää ehkä ampua näytöstä. If you fall, it ain't like I can catch you. Gee, thanks! I'll try to keep that in mind. Täytäis nyt kuule, kun muistetaan näitäkin vetää joskus. Wow, se oli aika cool shot, vaikka itse sanonkin. Hei, hei, hei. Nythän teitä alkaakin tulla. Putoatte kyllä nopeita, jos ei ole tuota fokusta. Aika hyvällä syötöllä tuli kyllä hetken aikaa. All done. I'm coming down. Well, god damn it. Well, that was fun. Yeah, we're gonna have to come out and do this again sometime. Yeah, I'll talk to Schizo about getting some barbed wire around this. It'll keep the newts off. Yeah, sounds like the kind of shit job he likes to give me. You'll live. Come on, I gotta check something else out. Anna mulle kaikki korvat, nyt on hyvä määrä korvia.
Jos sinä olet kerännyt ne kaikki mukaan. Okei. Okay. Miksi emme voi kun tällä tavalla hidastettuna juosta? Saako pyörällä edes ajaa kovasti? Okay, how the hell did... It's not hard to put two and two together, Deke. How you lost her at that refugee camp. The one north of Belknap. And in the last few weeks, we've seen Nero choppers in the air and... You were hoping for what? A miracle? That she was with them somehow? Something like that. But she's not. No. I'm sorry. Look, it's not a big deal, so let's just drop it. Okay. Mm-hmm. Wow. Word gets around. I'm almost ready. Power to the whole resort is routed through here. I pulled the breaker a week ago so it wouldn't short out. Okay. Ready when you are. All right. Let's listen up. Sitten tulee hordepäin. Okay. Now the past few months have been tough. Not gonna deny that. We're low on food, medicine, hell. Pretty much everything. But we got one thing in spades. And without that, everything else is meaningless. That one thing is trust. Yeah. Yeah. Now, a while ago, we had some more drifters right into camp. Some of you said kick them out. We ain't got enough for ourselves. Some of you said we can't trust him. Tonight is proof of what I've been saying all along. We need everyone. I mean everyone. Who is willing to be here? Who is willing to work? Who is willing to help us rebuild? Now for the past couple of months, Ricky has been doing just that. She can't do it alone. She needs help. Tonight is gonna happen because we welcomed a drifter into our camp. And we allowed him to earn our trust. Tonight, we take one more step out of the darkness. Uh-oh. So the woman in the photo, that was her? That was my wife. 94%. Dumb question. I'm sorry, Deke. No, don't be. She's been dead a long time. Still, it can't be easy to get your hopes up like that, only to... I don't know. I wish there was something I could do. Well, there is. What? Stop talking about it. Okay. No, okei. Okay. Aistaa kyllä ihan rehellisesti tää valon määrä nyt. Addie? Addie! The lights are up. I don't think she's here. Addie, you here? Okay, well, strip. Strip what? Take your shirt off, sit on the table. Hey, look, it's nothing. Deacon, do you want an infection? Mm-hmm. I may be an engineer, Deke, but that does not mean that I don't know how to treat a cut. Yeah, I never would have guessed the way that you were caressing those switches and circuits or whatever the hell you were doing. All right, this might hurt just a little bit. Ready?
Oh, Jesus. Okay. Really? No, I want to just wait for Addie to come back, huh? Hang on. There. It's done. Big baby. So I told you it was nothing. Yeah, you did. Kyllähän mennään vuoristorataan tässä sarjassa. Perkele ei tyhjästä ilmestyvistä susilaumoista karmeisen höpönassutukseen ja toista kertaa. Yeah, more than one. Shit, that's right. Where was this one? Afghanistan or the MC or after? I don't remember. What about this one? I'm not sure that, I heard that Addie doesn't really like, people messing around in her business. Yeah, I heard that too. What about this one? Tuski so. Dick, I'm not married. No huijari ja pervu vielä kaiken lisäksi. Okay. Why don't you come back tomorrow and see Addie, and she's gonna tell you how great of a job I did. Ricky, Deke, it's fine. You're welcome. Hey, Deacon? Maybe one day, stop and light a candle. It can get pretty dark and cold out there. Niin, voit laittaa sen lippiksen päähän, ei tuo kyllä teemän päälle. Oh, good look. Kiitos. Out of the darkness. Ihan 400 trustia saa tuosta, kun tonnin saa löytämällä joku random tyypimme tästä. Earning our keep. Noniin, 100%. Custom skins. Thanks. Something to heal his soul. Nyt muuten tehdään vielä ennen ensi osaa alkua, koska minä kerkeen unohtaa sen välissä, että me otetaan ihan kuitenkin tuo nyt tuo. Yes. Ja skill pointtikin pistetään osioon nimeltään. Otetaan tuo nyt. Voi olla ihan hauska. Ball rush. Sprint attacks are enabled. While sprinting, press to perform a sprint attack, knocking the enemy back and stunning them momentarily. Skill tier 4 unlocked, mikä tarkoittaa sitä, että reduce stamina cost from rolling, excellent. Ability to stun weaker enemies by hitting them with a rock. Significantly increases the damage of both crafted and found melee weapons. Ooh, nice one. Okei, jatkamme seuraavassa osassa. Kyllähän oli. Osaa tämä. Voi morjens. Täällä mä itekin katsoa uudestaan, että mitä kaikkea se tapahtuu. Come on. Palataan. Kiitos. Moi.